No niin, morjesta moi vaan kaikille ja tervetuloa nytten OBS-tutorian pariin, jossa mä opetan miten kuvata videota tällä ja miten striimata. Ja mä laitan tän latauslinkin tonne descriptioniin, eli kuvaukseen, tai voitte kirjoittaa Googleen OBS tai Open Broadcaster Software, niin kuin tuolla näkyy. Elikkä, ensimmäinen homma, mitä teette, eka kun te saatte tätä auki. Menette asetuksiin. Täällä on näitä profiileja. Ja ensimmäisenä teille näkyy tää Untitled profiili. Eli tää on se asetusprofiili, niin kun te voitte laittaa erilaisia asetuksia tähän profiiliin. Mulla on nyt täällä kuvaus 720p ja stream. Mä voisin oikeastaan tehdä nyt uuden kuvaus 1080p. Laitatte sen nimisen, minkä te haluatte. Kuvaukselle ja striimaamiselle kannattaa olla tosiaan erilainen, eli laitatte tähän vaikka kuvaus tai jotain, ja sitten lisää. Noin. Nyt mulla on kuvaus 1080p luotu, uusi profiili. Seuraavaksi mennään tänne encodos-asetuksiin, ja tuo kannattaa olla poistoa, käytä constant bitrate, koska silloin sä pystyt valittamaan laadun tasapainotuksen, ja laadun tasapainotus kannattaa olla 10, ja silloin tulee parhainta mahdollista laatua. Ja mä en nyt muista mitkä ne oli, mutta mä laitan tähän ruudulle ne, että jos kuvaat 1080p:llä, niin mikä bitrate pitää olla. Mä en muista, olisiko ollut 20 000 varmaan. Ja jos 720p, muistaakseni se oli 16 000 ja näin. Mutta mä en oo varma toimiiko tää mulla, joten mun pitää testata se. Eli tässä on nämä asetukset, tuo constant bitrate tuo pois päältä. Ja tässä on sitten nämä muut asetukset. Sitten mennään tälle lähetysasetusvälilehteen. Täältä sen kun kuvaatte, niin tiedoston tallentaminen. Ja sitten valitette tiedostopolun tästä, voitte ottaa selaa ja valita sitten tiedostopolun. Mutta yksi homma. Kannattaa muuttaa MP4 tämä tästä. Koska se tulee sitä MP4 tiedoston muodossa se video, minkä sä oot kuvannut. Koska FLV on vähän hankala käsitellä, niin sen takia sitten. Mutta tämmösiä on tässä, kattokaa ihan samat mitä mulla on. Mä muista, tuo oli mun mielestä ykkönen, joo. Sitten seuraava mennä kuvavälilehteen. Tää resoluutio, tää on kaikista tärkeä. Elikkä, jos te kuvaatte vaikka 1080p, resoluutio pitää olla 1920-1080. Mutta, jos te kuvaatte 720p, tänään oikeesti mä voisin tähän sivuun laittaa niinku semmosen taulukon, missä ne on ne jutut, mikä resoluutio pitää olla ja näin. Elikkä jos mä kuvaan nyt 1080p, niin mä laitan 1920-1080. Ja sitten tuo poista aero kannattaa olla käytöstä, mä en tiedä mikä siinä on, mutta se on suositeltavaa olla kumminkin pois. Ja sitten tää FPS, se kannattaa olla 30, koska YouTubeen ei tarvi olla yli 30, jos ei tee jotain hidastuksia tai tämmösiä. Ja jos teet hidastuksia, niin kannattaa ottaa jotakin niinku kolmen kertoimia, niinku esim. 60, 120 ja näin. Ja nää olisi tässä. Sitten mennään tänne ääniosioon. Täältä voitte valita kuulokkeet. Yleensä tuo oletus on oikein. Sitten täältä voitte valita mikrofoni. Mä en valita tuon mikrofoni Samsung Meteor Mic, millä mä just nyt puhun. Ja Push to Talk viive kannattaa laittaa nollaan, koska mä itse sitä käytä. Ja jos ei käytä, niin laittaa vaan ton nollaan. Ja mikrofonin tehon lisäystä voi lisätä tosta ja työpöydän äänien tehostusta ja näin. Ja tässä oli tää, sitten tänne pikanäppäimet. Elikkä mä käytän täältä aloita tallennus, niin mä käytän F9 ja pysäytä ja aloita tallennus, aloita lähetys. Jos mä striimaan, niin mä laitan sen täältä näin. Sitten nää lisää, ja tossa on tosiaan jos käytät Push to Talkia, niin siihen saa sitten näppäimen. Sitten täältä näin. Elikkä tää on varmaan se tärkein osio, luulisin. Varsinkin sitten striimaamisessa, mutta käydään se tämän jutun jälkeen. Elikkä optimoi monelle ytimelle kannattaa olla, koska se yleensä toimii paljon paremmin. Sitten prosessorin prioriteettiluokka, tavallinen, skeneen puskurointiaika,
Muistaakseni normaalisti on 700, se kannattaa laittaa tosiaan 500. Miksi tuo nyt heittelee tossa? Mentiin. Sitten poista encodaus käytöstä esikatselun aikana tuo ja tuotapä. Sitten very fast, high. Ja nää on aika pitkälti mun mielestä tässä, että näitä ei tarvi hirveästi muokata. Sitten tätä mikrofoni noise gate täältä voit muokata, jos on niinku äänet liian isolla ja näin, että ihan perussetti. Mutta sitten käydään striimaamiseen olemat asetukset. Eli luotte uuden profiilin taas, menette Untitled ja luotte stream vaikka. Tai se on ihan sama mikä niminen se on, kunhan te tiedätte, että se on se stream. Eli siinä on se. Sitten mennään tänne encodaus. Ja tää on striimaamisessa nyt tärkeä osa. Mä laitan tähän sivulle nyt taulukon ja myöskin tähän sivulle sen resoluutiotaulukon, että mikä bitrate pitää olla. Elikkä jos kannattaa käyttää speedtest.nettiä. Mä voisin itse asiassa johonkin tähän laittaa kuvan, että paljonko mulla on uploadi. Ja mä en nyt muista ihan tarkalleen, että miten ne meni, mutta jos oli 1800, piti olla mun mielestä 5 megan uppi. Oliko se oli 1700-2500, niin piti olla mun mielestä 5 uppi. Tai mä en oo varma. Mä laitan ne tähän johonkin ruudulle jotenkin järkevästi. Ja constant bitrate kannattaa olla päällä, koska stream. Ja CPR padding kannattaa olla päällä. Valinnainen puskurin koko tuo ei kannata olla päällä. Antaa se vaan muokata sitä itse. Sitten täältä bitratein siirrätte 96. En itse tiedä miksi, mutta niin. Sitten lähetysasetukset täältä. Nyt kun teillä on viimeksi tiedostoon tallentaminen, valitsette lähetys. Ja palvelu Twitch. Ennen tää oli niin, ja tässä voi myös YouTubeenkin striimata, mutta ei mitään järkeä. Sitten tästä otatte Stockholm SE, koska se on lähimpänä Suomea. Ja tää toistopolku tai Stream Key. Tän Stream Keyn löytää Twitchistä. Mä oikeastaan voisin laittaa nyt tähän klipin, mistä sen löytää. Tai no itse ei. Kun mä en ite vielä tosiaan striimaa, niin siitä tulee sitten erillinen video, miten tuo Stream Key löytää ja näin. Sitten automaattinen uudelleen yhdistäminen kannattaa olla päällä, koska jos sun striimi kaatuu, niin se automaattisesti 10 sekunnin jälkeen sitten uudelleen yhdistyy. Minimivaikutusta verkkoon ei. Tallenna lähetystiedostoa. Siis mä en tiedä miten mä saan tän tiedoston tallentamisen pois. Kait mä vaan jos mä otan tästä nää pois. Varmaan. Elikkä ei tosiaan kannata tallentaa tiedostoon, siitä tulee ihan järkyttävä iso tiedosto, jos te vaikka striimaatte 5 tuntia ja sitten tallennette sen tiedostoon, niin ei. Nope. Sitten mennään kuvaan. Tiedostopolku ei kelpaa. Noniin, ja sitten siitä. Sitten tämä. Kuva-asetukset. Suosittelen käyttämään edelleen 1280-720, jos te kuvaatte 720p. No nyt se meni sitten tosta pois. 720. No, ja tähänkin liittyy sitten se skaalaus, kun siis se taulukkohomma, joka tulee näkymään tässä nyt. Elikkä tuosta sitten katsotte ne hommat. Ja nyt aero, tuota ei oteta pois päältä. FPS 30. Sitten mennään tänne äänihommaan. Täällä on kaikki aika lailla samat pitäisi olla. Mikä luulen, niin kyllä pitäisi olla kaikki aika samat. Sitten pikanäppäimisen voitte valita ja sitten tässä näin. Tää on nyt tää tärkein homma tässä striimaamisessa. Elikkä optimoi monelle ytimelle.
tavallinen, 500 on ihan normaalit, mutta sitten salli muut pikanäppäät ja modifikaattorit, tää pitää olla päällä. Poista encoders käytöstä esikatselun aikana päällä. Tuo very fast ja main. Esim. Katsotaan, jos mä nyt laitan haille ja mä menen lähetysasetuksiin. Ja kattokaa täällä. Lisäasetus. Suositeltu X264 encoders profiili on tälle palvelulle main. Eli tää niinku tavallaan tietää, jos sulla on joku juttu väärin, niin se ilmoittaa siitä. Ja keyframe väli pitää olla 2 sekuntia. Twitchiin pitää nykyään olla 2 sekuntia, mä en tiedä miksi. Ja tätä ei kannata tai siis kannattaa käyttää, jos on joku erillinen semmonen pakkausasetus, mutta mä en käytä. Ja näitä ei tosiaan mitään päälle, ja nää on ihan nuuhin ei varmaan kannata koskea. Sitten oikeastaan siinä oli kaikki, tässä on nämä ihan samat jutut, ja sitten oikeastaan voitais mennä nuihin skene-hommiin. Elikkä otetaanpas vaikka kuvaus 1008, ei. Kuvaus 720p. Elikkä noin. Ensimmäisenä jos siis, no, tehdään vaikka nyt uusi skene. Ja lisää skene. Tehdään testi. Tässä on nyt tämmönen uusi skene. Ja nyt te varmaan ihmettelette, mitä ihmettä mä teen. Kun tässä on tää lähteet kohta, kannattaa oikeita hiirenklikkiä lisää, ja täältä tulee tämmösiä valikkoja. Esim. Nyt, jos otetaan vaikka ruudun kaappaus, tästä näin, painetaan OK, näyttö 1, no ei mulla ole OK 1 näyttö, joo. Gammaa voitte lisätä, kaikkea tämmöistä voitte lisätä, ja sitten kun painatte OK, niin, ja sitten kun painatte aloita esikatselu, niin alkaa näkymään ruutu. Näin. Hieno. Ja nyt sitten seuraava homma on, te voitte laittaa jonkun kuvan. Täältä voitte selata. Itse mä en tiedä löytyykö muuta mitään kuvaa. No multa ei löydy mitään kuvaa, mutta tähän voitte laittaa jonkun kuvan ruudulle. Ja niin. Sitten ikkunakaappaus on tosiaan, että jos haluatte kuvata vaikka internet-selainta ja niin, kyllä te tiedätte, kyllä te älytte. Kuvaa liukuu silleen, että kuvia niinku liukuu tosta, kyllä te tajutte senkin. Sitten teksti. Tästä voitte laittaa ihan minkä vaan tekstin, tai voitte joko uploadata tiedoston. Eli laitetaan vaikka hei podei. Ja nyt kun painatte OK, nyt otetaanpa itse asiassa tuo pois, niin se hei podei tulee tänne. Mutta nyt on se tärkeä asia, miten te saatte liikutettua. Painatte muokkaa skeneä. Nyt te saatte liikutettua sitä näin. Te saatte tästä tosiaan suurennettua sitä. Ja muistaakseni jos siis Control ja venytätte, oliko se Alt? Hetkinen, Alt. No, mä en muista miten nämä pikanäppäimet meni, mutta kumminkin tässä pystyy jotenkin venyttämään näitä. Elikkä siinä on, te voitte suurentaa. Ja sitten täällä on tosiaan paikka ja koko, sovita ruudulle. Se tulee noin isona siihen. Eli jos teillä on vaikka webcami, mulla ei nyt tällä hetkellä ole webcamia. Te voitte laittaa sovita ruudulle. Tai sitten voitte ihan vaan tälleen siirrellä sitä vaikka tänne kulmaan sen webcamin tai jotain tämmöstä hienoa juttua. Mutta sitten esimerkiksi siirrä ylös. Sitten sanotaan paikka ja koko, poista kroppaus. Mä en tiedä mitä se tekee, mutta jotain. Eli siinä oli se tekstijuttu. Sitten seuraava juttu on videokaappauslaite. Tässä on tosiaan sitten se webcam-homma. Täältä voitte säädellä FPS, resoluutiota, äänilaitetta. Ei, tätä äänilaitetta ei kannata, koska jos te äänitätte omaa mikkiä, niin se tulee sitten webcamin mikinkin kautta, niin se alkaa kiertää sitten. Sitä ei tarvitse tehdä.
Eli tässä tosiaan sitten painaa sitten OK ja webcami tulisi tänne näkyviin. Ja se on sitten siinä, sitten voi sitten siirrellä ja näin. Mutta sitten varmaan tää niinku tärkeä osa, mitä kaikki haluaa tietää, Game Capture. Nyt mulla ei oo mitään peliä päällä, mutta itse asiassa voitais laittaa. Laitetaanpa vaikka tuosta niin Minecraft Launcheri päälle tosta. Sitten otetaan Game Capture. Noin ja Minecraft Launcher. Nyt se on siinä. Ja nyt kun me laitetaan näin. Nyt se ilmestyy tänne. Ja se on nyt. Kun mä painan vaikka tästä, niin se tulee ihan näin vaan mukaan. Ja nyt te varmaan huomaatte, että tää ei oo kunnolla niinku sovitettu tähän ruudulle. Siis tää on niinku, siis tää on liian pieni. Tässä on nämä mustat reunat. Te korjaatte sen silleen, että paikka ja koko sovita ruudulle. No itse asiassa tätä ei voi korjata silleen, mutta esimerkiksi joku peli tai joku kuva tai joku, niin se niinku menee tän ruudun mukaan. Ja siis mä voisin näyttää, painetaan tosta play. Niin. Sitten se menee sitä, enkä ihmetellä mikä tuo kolina, se oli mun tuoli. Ja otellaanpas tässä nyt pikkasen aikaa. Nyt on Minecrafti päällä, pitäisi olla ihan kohta. Joo, en nyt halua launchin itse asiassa. Nyt otetaan tosta pois ja sit ei. Lisää Game Capture. Noin Minecrafti. Ja noin. Nyt se on tässä, niinku huomaatte, tuolta jää pikkuosa pois tuolta ruudusta. Elikkä nyt laitatte paikka ja koko sovita ruudulle. Hetkinen, otakaapa nyt. Noin. Nyt se on tällä, eli full screenillä se ei saa olla silloin kun te pelaatte. Ja nyt paikka ja koko sovita ruudulle. Nyt olisi ollut tuo muokkauskeneä tuossa. Pitää olla näin. Ja mun tietääkseni sen nyt pitäisi toimia. Eikö se toimi? No en tiedä, mutta kyllä te jotenkin saatte tuo säädettyä. Siis mä vaan tiedän, on se mulla ennen toiminut tuo sovita ruudulle, mutta en tiedä miksei sitä nyt toimi. No, ei voi mitään. Ei kun itse asiassa, mun mielestä se on ihan normaalisti näin. En tiedä ollenkaan, mutta kyllä te saatte se säädettyä. Ja itse asiassa kokeilenpa jollakin muulla pelillä äkkiä. Mikä olisi vaikka jopa sovita ruudulla. Kokeilenpa jollakin muulla pelillä, mikä olisi. En mä nähdä millään muulla pelillä kokeile, mutta se kumminkin toimii. Kokeilkaa vaikka itse. Tässä oli varmaan nyt tää video. Tässä on tosiaan niinku voitte laittaa omia, että peli plus webcam, kannattaa laittaa webcam pelkästään ikkunan kaappaus, ruudun kaappaus. Tehkää näitä erilaisia skenejä ja kokeilkaa näitä juttuja ja näin. Mutta joo. Ei siinä, toivottavasti tää auttoi suurinta osaa porukkaa ja mä alan varmaan tälle kanavalle tekemään enemmän tämmösiä tutoriaalivideoita. Jeps, pistäkää kommenttia mitä tykkäsitte. Ottakaa peukku ylös ja se on moi.